On vähän sillä lailla, mutta se äsken aivan helvetisti korkin välissä pyörittää päätä. Tuolla on yksi sepelky, mutta ei se lähde niin tuossa sun pelolla. Istu jonnekin tuonne koivuun. Pitäisikö kokkelen hakkeen? Saatana se äsken, ja tuosta raosta tuli sepelky, kun alkoi kurvailen tuossa tiphautin tuonessa. No herra ottaa. Herra oli heti herrellä, se makkoili tuossa. Säskiä ja mäkäriä niin helvetisti. Etsi! Kyllä se näki, mihin se tippui. Niin, ja kyllähän tuo haista. Jytky tänne! Eikö mukaan tuu? No hyvä! Tällä voi olla ensimmäinen sepelkyhkä. Noni, tuopi tänne! Tuopi tänne! Jytky! Tänne! Höh! Tuu tänne! Tänne! Nyt sie pööpöilet. Hai! Tuo kätteen se. No tuopi tänne. Nyt ei pööpöillä. Höh! Anna se tuohon. Anna se tää mulle kätte. Mulle kätte. Mulle kätte. Mulle kätteen se. Nyt sie pööpöilet. Sie löysit se heti. Ei me olla näin sovittu, kuule, ei. Joo, kyllä me lopetetaan, kun on niin helvetisti noita mäkääreisiä, että koirakin on helisemässä. Tuolta tosiaan lensi ja tuossa tussaatin. Yksi saattiin kunnossa. No niin. Kyllä me edes lopetetaan. Me laitan riistakameran kuvaamaan. Tuolla olin passissa. Tuossa on ruokintapaikka. Tähän johonkin se tippuu. Tuossapa se näkyykin. Jytkö sen löysi ja haki, mutta eipä tuonut kättä. No niin. Yksi paukku ja yksi saalis. Mäkääriä tosiaan niin paljon ja sääski. Laitetaan saunoa. Tuossa on se pelkyyhkyn. Otin täkäät siltä vain. Tämähän se kyllä osaa, mutta katsotaan tuupiko ketteen nyt, kun me sanat itse. Jytky! Jytky! Etsi! Etsi! Laaja haku. Kyllä se haistus. Kyllä se haistus. Joo, hyvä! Tänne! Joo, hyvä! Hyvä, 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 hyvä! Hyvä! Hyvä. Se oli paukkutilanne, niin sulla oli vähän sen tuo opetus mennyt vähän häneksi.